No. Minä kerron mitä tää kävi. Jotkut saattokin, jotkut tietää tota karke, karke chatist. Tota, öö, öö, siis toi Steam, Steam ja kaikki kortit, tai siis ei kaikki kortit, mut öö, kävi vähän silleen, että meinas lähtee kyllä aika paljon varmaan rahaa alta ja tämmöistä settiä, mutta tosiaan Steam häkättiin ja tosiaan varmaan ne, ketkä pelaa CS aika paljon ja muutenkin äh, skineis, on niin varmaan tietää semmosen sivusto kuin CS Money. Ja tota, täällä kyseisellä sivullahan on tällä hetkellä joku venäläinen kaveri, ketä on tehnyt sen, sen ja se on aivan täydellinen kopio siitä oikeasta alkuperäisestä CS-manista. No, tämä kaveri sai sitten eilen ö, sen ö, tilit ja kaikki haltuu. Ja tota, se oli eilen yöllä, kun mä katsottiin niitä mun hanskoja, mikä sen arvo on. Niin sama aikaa kun mä kirjoitin sinne cs niin mä ihmettelin, minkä ihmeen takia tässä sivustossa on tota noin, niin, ö, tämmöiset turvatoimet ja kaikki, kun mä olin mun mielestä niinku avat kuukaus sitten käynyt viimeksi siellä sivustolla. No, ei kai siis sit, tota, no mä kirjautuisin sinne ja sit se kävi jo semmonen tempasu, että se oikeasti ei ollut oikea, oikea sivu ja se oli hackerisivusto ja se sit otti meikäläisen sitten tota. Meikäläisen Steam-tili haltuu, mutta no, onneksi meikäläinen, meikäläisellä oli tuuria tässä matkassa, kuulka, kuulka, kuulka tämä. Mä oltiin mun kaverin kanssa Discordissa tuossa about tunti sit pu puhumassa, ja mä että minkä takia mä saan myytyä näitä mun hanskoja, että mikä matää on. No me mietittiin, ja sit kaveri vaan sanoi, että että joo, että no, se vaan niinku heitti, että on tämmönen venäläinen sivusto, että tota, CS sivusto, että, että joku, on, siis oli niinku useampikin henkilö ilmeisesti mennyt siihen, niin, niin tota noin, niin Öö, että on mennyt sen linkin, tai siis on niinku sen sivuston kautta. Se sivustohan on siis, öö, tässä venäläinen kaveri on maksanut tästä, öö, öö, tästä sivustosta, tästä CS Manin kopiosta, se on maksanut, että se pääsee siihen etusivustolle. Ja tota noin, niin, öö, ja menin tietenkin sitten sit painamaan. No joka tapauksessa öö, se kaveri sitten selitti, että joo, että on tämmönen, ja sitten se kävi sanoi mulle, että käy kattoo onko sun sähköposti niin vaihdettu sieltä Steamin kautta. Niin, no mä kävin kattoo, ja yllätys, yllätys, siellä oli joku abduabahpoh.gmail.com Ja mä oon sille, mitä oikein on. Ja tota noin, niin siinä kohtaa meikäläisen sydän alkoi tykyttää. Ja... Ja siellä oli puhelinnumero vaihdettu, siellä oli, öö, siellä oli niinku, siis kaikki vaihdettu. Ja siis, siis, kato, kun sehän pitäisi mennä silleen, että jos joku hacker on steam tili, sulla on sähköposti ja sähköposti kautta sä pystyt vaihtamaan salasana. Mutta kun mä olin kirjautunut sinne sivustolle joka oli siis to todellakin täydellinen kopio siitä, niin se oli saanut vaihdettu kaikki ne tiedot, kaikki ne sieltä. Niin se kusi vähän niinku siihen. Mutta nyt se Steam-tili, on lukittu, ja se hackeri ei itse asiassa pääse siihen, ja nyt me ö, lukittiin kaikki muu, tai siis pankki, ö, pankkitili ja kaikki ja muu paska, et, et silleen, okei, okay, jos sieltä on muutama euro mennyt, niin se ei haittaa, mutta tota noin, niin mä toivon, että tässä selvittiin säikähyksellä ja mä saan mun accounti takas, Tosiaan mä avasin tosa, ö, toista päivää noin 3-400 euro hanskat. Plus siellä ö, tilillä on, okei okay, siellä on kapsulei, niin arvo ehkä joku 450 ja ehkä kaikkea, niin sanotaan näin, että joku ehkä 500 euroa balttia Mutta sitten tietenkin Steamissähän mulla on valtavasti, mulla on pelejä siellä ostettu, mulla on siellä kaikkea muuta kuin niinku tämmöistä. Eli sanotaan näin, että siinä on ehkä 600-700 euro. Mutta mut, tota no, niin, siis mä kuulin tämän jutun kaverilta, jota kaveri sanoi, että on ollut on ollut kavereit, ketkä on tosiaan kirjautunut tonne, ja niillä on ollut niin monen tuhannen euron edestä skinejä, ja tota noin, niin, ää, ne on kirjautunut sinne, ja sit ne on ollut sille, että minkä takia mä en pysty tekemään mitään täällä steam -tilillä. ja sit, sit, ne on menettänyt se, ja ei voi mitään, mutta onneksi mun kaveri otti tämän asian puheeksi, koska jos, se, jos, ei, jos, sitä ei olisi otettu, niin mä olisin valikin ottanut pari päivää, että no sit mä saan ehkä tota noin niin taakkaunti tälleen toimimaan taas ja pelittämään. Mut onneksi se on nyt suljettu. Miksi ei siis, siis, siis tää? Siis mulla oli, siis mulla oli homma, siis tietenkin, siis enhän mä tiennyt, siis samalla sekunnilla, kun mä ä, tajusin tästä asiasta, että, aha, joku venäläinen hakkeroinut, niin, niin saman tien öö, steam kaikki korttijärjät, kaikki pois. Kaikki pois. Tietenkin. Enhän mä sitä sillä, siis, sillä, samalla sekunnilla, kun mä tajusin, että venäläinen on saanut tää tili haltuun, niin mä kaikki meni, mä, mä, sulin. Ja siis tähän oli niin siis juttu, että tähän on niin kuin esimerkiksi tähän on muitakin mennyt, on tuttujakin, öö, ketkä on, tai yksi tuttu, ketä on mennyt tähän. Ja muita ihmisiä. Siis se on, niin, se, on niin, täydellinen kopio siitä, että sitä ei niinku, et, jos sä vaan menet sinne ja ajattelet, et, että että, okei okay, tämmöinen, niin ei, ei siinä niinku voi siis, ja kaikki tietää cs niin se on esimerkiksi CS-tapahtumis kaikissa, niinku, se on semmoinen ihan virallinen, siis te näette ne sponsorit siellä, niin cs on melkein jokaisessa, se on kaikissa majoreissa kaikissa, se on ihan valtavan kokoinen sivusto, niin mä tosiaan siis mä haluan teillekin varoittaa jo etukäteen, mä voin nyt näyttää sen tästä vielä, niin ketkä pelaa CS ja muutenkin niin skineist, että pois ehkä treidaa jotain CS-manis, niin mä, mä nyt näytän teille ja varoitan, että jos teillä on käynyt tämmönen tilanne nyt tai teillä tulee käymään, niin samantien sulkeka kaikki, mitä te pystytte. Öö, mä sen verran näytän, että mä menin eilen, mä kirjoitin CS-man ihan normaalisti, tälleen näin, okei te näette, googlen. Todennäköisesti siis tämähän on nyt siis se, se, siis se oikea sivusto, CS yes Money, tämä Tämä, tämä on niin oikein, mutta mä menin tästä näin, painoin tästä, se meni instance Se näyttää öö, aika lailla ihan samalta, kyllä. Eli siis tämä on nyt se feikki-sivusto, tämä näyttää aivan samalta. Ja sitten mä miettisin eilen, että mikä homma on, että mun hanskat, mitkä on... Öö, sano, ne on yli 350 euroa. Velverni olevat hanskat, samanlaiset hanskat, oli 40 kalliimmat kuin ne mun. Eli mulla oli filtested hanskat, mitkä oli 40 pienemmän hinnalla kuin velverni. Niin siinä kohtaa mä just, eihän sitä nyt siis semmosesta voi päätellä. Mut siis tämä on nyt siis se feikkisivusto. Mutta siis ei, eikä, siitä, eikä siitä mitään, mutta jos sä siis kirjaudut siitä, niin sit sul käy tolleen noin. Et ei sitten, että jos sä menet sinne sivustolle, niin ei siinä ole mitään. Mutta tämä on, tää on, nyt siis, tämä on nyt siis se oikea CSK Money, tämä. Mutta tota, öö, en tiedä, en tiedä. Kyllä toista, kun toi on kokonaan niin hävinnyt, Ne, niin, joo. Tämä on nyt ilmeisesti se ehkä se oikein. Mä en, oo mä en ole nyt oikeasti ihan pitää Tässä mä oon nyt kirjautunut. Mä voi olla, että se voi olla jopa tämäkin. Mä en, mä en oikeasti legit. Mutta siis miettikää, että noin valtavan kokoinen sivusto kuin CS niin tekee ihan valtavaa tuottoa. Ihan niinku oikeasti ihan valtavan kokoinen sivusto. Niin miettikää, kun joku jantteri menee ja tekee tommosen sivusto, niin kuin paska homma se on. Joo. Mut siis, jos jollakin on nyt semmonen tilanne, niin et on tämmönen, tai jollakin kaverille, että Steam on häkätty, niin kertokaa sille, että todennäköisesti se on käynyt CS Manissa, ja sieltä sitten. Mut eikä, eikä mä muutenkin, mäkin oon tarkka kaikkien linkkien koska mä oon just sille, että et, et mulaki on se IQ, että mä niinku katon, mihin mä meen, mitä mä teen, just ton takia. Mutta toi oli niin täydellinen niinku, öö, kopio ja äh, niinku feikki sivusten. ja se on niinku... siis tämä kaverihan on maksanut Googlelle siitä, että se on päässyt siihen ensimmäiseen, niinku te näitte, siis se on maksanut siitä, en tiedä paljon, mutta varmaan aika hesti. ja varmaan millä no sillä rahalla, että se olisi kämmennyt jengiä, niin ehkä en tiedä. Mutta siis äh, toivottavasti mä en menettänyt mitään. No, kuunnelkaas, nyt varmaan jengi on aina, että minkä takia Steamissa on viikon trade tai minkä takia, jos sä vaihdat sähköpostin salasana, niin tulee heti viikon juttu. Ö, siis tämä tapahtui eilen, että sähköpostin ö, tota, ö, varastaminen ja se kaikki muutos, kaikki, ö, niin siinä tulee saman tien viikon. Ö, se, se viikon, miksi sitä kutsutaan trade tai sitten se, että sä et pysty ostamaan. Eli... eli Ihan mies, siis joskus on ei ollut tätä, mutta nyt kun Steamiin on lähivuosin, on tullut se, että tässä just vältetään se hackeroiminen hä ja se kaikki se, niinku se, se homma, just tällä viikolla. Eli, eli käytännössä tuolla kaverilla, jos ei mä viikkoon tuota tajunnut, eikä mitään, niin se olisi mennyt sinne. Kaikki olisin menettänyt, eikä olisi asialla voinut tehdä enää yhtään mitään. Se olisi mennyt, mutta mä tajusin onneksi heti, tai siis on mun kaveri otti tämän puheenaiheeksi. Niin se saatiin selvitettyä. Nyt se tällä hetkellä on öö, lukittu se Steam-tili. Ja se on tällä hetkellä, Steam öö, tutkii sitä. Joo. Mut, mut siis... Sen takia mä sitä just haluan sanoa, että jos jollekin on käynyt tälleen lähipäivinä, tai... Okei, nyt ei varmaan ainakaan teistä ketään. Siellä katsois varmaan ihan kauhean, moni on menossa heti CS Moniin. Niin, niin tota... Jos jollekin käy tämmönen... Niin sanovat, lukitsee kaikki ja jos siellä on just kortti, että kaikki lukitsee, kaikki tiliä kaikki.